Joo, yhdessä sen musiikin jakaminen ja toisilta oppiminen, niin se on ollut kyllä hyviä hetkiä. Mä oon viihtynyt täällä tosi hyvin. Mä ihan menikö pari viikkoa, että tuntui, että täällä on hyvä olla, täällä on hyvä porukka, täällä on hyvät opettajat. KP-konsolta on saanut tosi paljon niinkö työkaluja siihen, että miten lähtee sitä omaa uraa viemään eteenpäin. Mä oon ainakin tykännyt opetuksen tasosta ja hyviä luokkakavereita ja on semmonen rento fiilis, kun tulee koulua, ettei ei tarvi silleen niinku puristaa aina hullulla. Myöskin voi sitten syventyä siihen musiikin alueeseen, mikä itseä kiinnostaa. On paljon mahdollisuuksia. No, ehkä isompana ne kaverit. Tosi paljon uusia kavereita ja sitten tietysti niin kuin alan opiskelujen mukana, niin suhteita alan ihmisiltä, niin se on aina hyvä. Mutta on myös sopivan haastavaa, että kiva ja haastavaa. Meillä käy tosi paljon kaikkia musiikkialan ammattilaisia täällä käymässä vierailemassa ja heille saa esittää kysymyksiä ja on yrittäjyyskurssia, että saa semmoisia käytännön työkaluja siihen, että miten voi lähteä sitä omaa muusikon polkua viemään eteenpäin. Monenlaisia pääsee mukaan. Se on tosi iso kurssi. Linjojen yli voi tehdä yhteistyötä. Meilläkin on vaikka kamubändissä ollut välillä rumpalia tai muuta ja se on tosi niin kuin mahdollistaa sellaista erilaista. Näin.